takaisin kuuntelijat ja katsojat. Edis Tatli, Richard Abril. Kevyen sarja maailmanmestaruuskamppailu, painoraja 61,2 kiloa, 3 arvostelutuomaria, he tulevat ympäri maailmaa ja tässä meidän vieressä istuu arvostelutuomari, joka on naispuolinen. Hän seuraa tarkasti ja täyttää tietysti kortteja jokaisen erän jälkeen. Rauhallisesti aloittaa hallitseva mestari Richard Abril. Hän on pitkään huiskea, erittäin ulottuva, hoikassa kunnossa oleva kuupalainen. Nyt hän iskee vasen oikea yhdistelmä, oikea tonne vastaan. Tarjoilee nopeaa vasenta suoraan. Monissa arvioissa on ennakolta todettu, että Edis Tatli on tästä kaksikosta vahvempi ja nopeampi. Nyt lähtee Tatli ensimmäiseen hyökkäykseen, mutta ei pääse. Richard Abril vetää koko ajan vasenta oikeaa ja hyvin rennon oloinen. Onks Tatli vielä vähän kireilys? No vähän näyttää sitä, ainakin Abriliin verrattuna. Abril on niinku aika rennon näköinen ja sillain, mä uskon, että Tatlilla rupeaa tästä pikkuhiljaa rentoutua, kun saa sen tatsin tohon ja löytyy oma etäisyys, niin ei tässä vielä ihan hyvältä näyttää. Ja rennosti vaan hyvältä jalalta nopeutta hyödyntäen. Ja nyt pitää rauhassa lähteä. 12 erää on pitkä aika. Siinä vetää Abril ensimmäistä kertaa tonne yläkertaan. Sitä olisi vähän raapasta tuosta Tatlin juhlia. Ja nyt Tatli lähtee hyökkäämään. Siinä oli vaihtanut vähän happaa kirvessä. Tatli vetää, eli nyt pitää vaan maltaa. Ei saa lähteä liikaa kaasuttamaan itseään. 9,5 minuuttia oteltu tätä ensimmäistä erää. Ja Edis kannustus lähtee nyt liikkeelle. Tatli liikkuu alta pois ja Edis Tatlia pitääkin kannustaa. Hän tarvitsee kaiken kannustuksen Richard Abrililla. 2500 amatööriottelua. Hän on asunut pikkupoikana Kuubassa nyrkkeilylle tarkoitetussa sisäoppilaitoksessa. On ammattilaisena kohdannut top 10 ukkoja vaikka kuinka ja paljon on huippuluokkaa. Mutta huippuluokkaa tietysti nämä miehet ovat, jotka maailmanmestaruuskamppailuun pääsevät. Siinä Tatli pyrkii kuittaamaan ja kontraamaan tuon Abrilin vasemman koukun. Ei onnistu, nyt Abril vetää kovaa oikeaa. Ja Tatli lähtee menemään eteenpäin. 3 vasenta suoraan, nyt vasen menee ohi. Mitä Jussi sanotaan? Kyllä tässä on niin odottava tunnelma, että pelottavaa oikein, kun ne lähtee lyömään. Koko ajan kytätään ja kaikki on aika kovia, mitä nyt lyödään. Siinä ei paljon taputella. Tosi varman näköistä tää Abril, että se on jotenkin, siitä huokuu semmonen rentous, että se ei niinku paljon hermoile. Ei rentoile siinä, jälleen hän luistelee alta pois ja toi on pitkä toi suora, mikä siltä Abrililta tulee. Hän pommistaa sitä vartaloa ja sitten tuolla samaisella lyönnillä, minkä hän iskee tavallaan tosta, tai yrittää lyödä tosta Tatlin etumaisen yli, niin sillä samaisella hän on kyllä lyönyt kavereita levyksi ihan maailmassa. Käydään tuolla meidän studion puolella. Amini ei enää istu tossa jakkaralla. Amini, miltä näyttää? Onko Abril maailmanmestari just niin kova, mitä veikattiin? Hankala pitkä jätkä. Ei paljon tapahtunut mitään, mutta muutama javi sai sitten yhden oikein perille. Ehkä jos pitää voittaa väkisin, että niin Edis 10 ja Edis 9, mutta aika tasainen ero. Ei millään tavalla sun mielestä jännittämistä sanotaan. Vähän lähti hyökkäämään turhan pitkältä, mutta toi Edu ottaa hyvin, luistelee alta pois, että enemmänkin sitä kuuluu hyvyyttä. Paljonko itselläsi muuten on tällä hetkellä pulssi? On mulla aika kova pulssi, varmaan sellainen 150. Oot ite vaan pelaamassa, vedä syvää henkeä. Nyt tuntuu. Hyvä. Tarkkana vaan, se yrittää semmoista rauhallisuutta oikein. Tatlin kulmassa valmentaja Velho Pekka Mäki tuossa terotti sitä, että tarkkana vaan ja se tiedetään tarkasti, että Abril yrittää tuolla pitkällä oikealla päästä satuttamaan. Hän pommittaa sitä vartaloa, lyö tuonne yläkertaan ja siitä tulee sitä nopeata etumaisen käden suoraan sitten vasenta koukkua. Tarjoilee Abrilia. Nyt Abril vetää jälleen vasen oikea yhdistelmä. Aika useissa matseissa aikaisemmin Jussi on nähty, että Abril nimenomaan pakittelee ja on semmonen vaikea luikero, mutta nythän hän on ollut tosi hyökkäävä tänään. Joo, nyt hän on ottanut niinku tuon keskikehän haltuun. Mä odotin, että hän niinku liikkuu enemmän alta pois, mutta ehkä hän kokeilee tossa, että mikä Ediksen kanssa toimii, mutta kyllä Edis nyt täytyy vaan malttaa katsella ja tässä on pitkä ilta vielä edessä, ettei kannata hätäillä. Toinen erä on liikkeellä ja pitää siis muistaa, että ei ole yhtään suomalaista tuomaria tässä ottelussa, vaan kansainväliset tuomarit, eli minkäänlaista tämmöistä kotikehän etuahan tästä ei tietenkään maailmanmestaruustasolla tule. Ja
Abril on tällä hetkellä aktiivisempi suorayhdistelmien lisäksi. Hän on iskenyt myös tuota vasenta koukkua. Ja Abrilhan sanoi, että hän tulevan lapsensa kunniaksi tänään maailmanmestaruuden ottaa. Ja kyseessä on taloudellisesti Abrilin se isoin taloudellinen potti, mitä hän MM-matseissa vielä on päässyt laskuttamaan, päälle 200 000. Mutta sitten jos pääsee niihin isoihin Las Vegasin iltoihin, minne tietysti tämän ottelun voittaja mieluiten Tatli tähtää, niin sitten alkaa olla palkkiot jo miljoona luokkaa. Eddie Tatli saa kotiyleisöltä raikuvaa aplodia ja kannustusta, ja sitä hän ehdottomasti tarvitsee. Kuupalainen on hyvä ja nyt hyökkää Tatli, vetää pitkältä hyvän vasemman koukun ja sitten vielä jälkitilanteesta oikealla tonne kylkeen. Ja ton kaltaisia onnistumisia, niitä Prince tarvitsee. Prince Tatli tarvitsee tällä hetkellä. Joo, ja varmasti tähän alkuun on hyvä saada muutama onnistuminen, että saisi vähän sitä Aprilin itseluottamusta horjumaan ja toisaalta sitten taas omaa luottamusta nousemaan. Ja Pekka huutaa tuossa vieressä, että leuka piilossa. Kun mennään, Tatli käy lyömässä myös tonne Abrilin vartaloon, mutta Richard on hyvässä kunnossa, rennon oloisena. Nyt nähdään sitä kuupolaisen normaalia nyrkkeilytyöskentelyä, eli heti kun Tatli lähtee hyökkäämään, hän pakittaa, nostaa etumaisen käden olkapään ylös, vetää leuan alas, liikkuu alta pois matomaisesti, ja tämä on juuri sitä vaikeutta, kun aina puhutaan, että Abril on järisyttävä vaikea. Nyt Abril vetää kaukaa iskun tuonne vartaloon, kyttää ja Tatli hakee aika laajakaaresta, mutta tuossa koukussa oli painoa. Abril kuitenkin näkee sen tässä ilmeisesti Tatlin taktiikkana, että tuohon erään loppuun vähän kokeillaan, että josko tommonen yksi painava menisi perille. Nopea jalkaisia, sähköitä, teräviä ottelijoita molemmat. Toinen erä ja sen muutamat viime sekunnit saadaan päätökseen tässä. Ja mun mielestä Tatli tuli paremmin tähän erään kuin siinä ensimmäisessä, että nyt alkaa rentous löytymään. Mitä sanoo Amin? Tatli tuli mun mielestä paremmin tähän, että aika pyöreä erä, että mä ehkä laittaisin tämän melkein tasa, että ei tossa kummallakin oli ehkä muutama osuma, että muutama vasemman käden osuma. Tuossa hidastuskuvat pyörii, kehätyttö pyörii kehässä ja ohjaaja oli poiminut ton Tatlin vasemman koukun. Mitä sanoo Jussi Koivula siitä? Se oli oikein hyvä Ediksellä nopeus hittaa, mutta siinäkin se ei ihan osunut kohilleen, että se oli, April pääsee sen verran taaksepäin vetää, että ei siihen, vaikka se on avoin, niin siihen ei helposti pääse silti osua, että se saa sen olkapään tuohon eteen ja Ediksellä on oma se etukäsi, että sitten ei tulisi oikein yli sieltä, että leuka alhaalla ja varoa sitä, ettei se tuu se over right hand sieltä, että se on Aprilille aika vaarallinen. Ja pitää kuitenkin muistaa aina näissä maailmanmestaruuskamppailuissa, että jos ottelu päättyy ratkaisemattomaan eli tasapeliin, niin silloin aina hallitseva mestari säilyttää tuon tittelin, eli Tatlin on voitettava näitä eriä. Tasaerät ei riitä. Joo, näin on, että haastajan on oltava parempi ja voitettava se ottelu, että mestarille riittää se tasuri ja se saa pitää se. Tatli näyttää tuon lyöntisarjan jälkeen, että ei tunnu missään, mutta siinä näytti Richard Abril tuota hänen nopeuttaan, tai monet ovat epäilleet, että löytyykö Abrililta sitä nopeutta lainkaan, mutta tuossa oli näytös siitä, että kyllä kuupalaiselta löytyy, ja sieltä jälleen pitkältä kuupalainen lyö vasen oikean yhdistelmän, oikea osuu tuonne vartaloon, ja Tatli lähtee hyökkäämään. Kuupalainen hyvin tekee tuon takaväistön, mutta ei pääse lyömään vastaan. Yrittää kuitenkin imuttaa Tatlia koko ajan, ja kovilla skoteilla, niin kuin Jussi Koivula meidän selostamossa totesi, että ei ole semmoista taputtelua ja pikkunättiä neppailua, vaan molemmat niin kuin hakee sellaista nukuttavaa osumaa. Joo, kyllä tässä on ihan selkeästi sellainen jännitepää, että ei siinä ole, niin kuin, ei ole semmoisia setup-pantseja, vaan kaikissa on oikeasti voimaa. Ja April ainakin nyt aika paljon lyö pitkiä suoria tuonne vartaloon. Että Tatli vetää nopealla etumaisella suoralla, ja tää on juuri se tekniikka, mitä ehkä itse kaikista eniten Tatlilta odotin. Hänellä on nopea tuo etumainen suora, niin sillä paukuttaa ja hakee. Nyt Tatli koittaa oikeata koukkua, se menee vähän ohjollaan sidontatilanteessa. Minuutti 20 jäljellä ottelun kolmatta erää. Maailmanmestari Richard Abril hyökkää vasen oikea. Tekee koko ajan ihan perus tekniikkaa. Nyt lähtee Tatli lyömään koukkuja. Abril näyttää, että eihän noissa ole mitään. Laittaa kinnasta sinne väliin, pyrkii torjumaan ja pyrkii koko ajan
tavallaan näyttämään sen, että hän on kunkku ja keisari talossa. Ja osoittamaan Tatlille sen, että taitos ja nopeutta se ei riitä. Se oli se aika tyylikästä puolustusta Abrililta. Hyvin nousi kädet blokkeihin. Ja nyt Tatli lähtee hyökkäämään. Abril väistää, lyö vasemman vastaan. Tuossa on oltava vaan tarkkana, ettei tuu sitä vastaiskua. Edis on mun mielestä parhailla kuitenkin reagoimassa sieltä niin kuin ite löisi vastaan, mutta välillä on lähettävä tietysti lyömään, jos meinaa ottelu voittaa sieltä. Edis Tatli raikaa täällä. 7000 ihmistä huutaa. Suomen liput kiehuvat. Richard Abril vetää vasenta jälleen vartaloon. Sen jälkeen liikkuu alta pois. 14 sekuntia jäljellä ottelun kolmatta erää ja jännitys nousee. Tatli lähtee vielä tuohon erän loppuun vetämään kovan vasen oikean. Onkohan tää sitten ihan ennen matsia tehty gameplan, että aina noihin eri loppuihin niin kokeillaan pari kovaa, koska näinhän oli noissa aikaisemmissa kerissä. Kyllä se voi olla, että siinä tosiaan yritetään varastaa se erä, sillä esimerkiksi jos saat tuohon loppuun yhden kovan osuman, niin se saattaa tämmöisen erän, niin se ratkaisee sen, että sä nappaat sen erän itselle. Ja käydään studiossa Aminin pakeilla. Amini, miltä näyttää? Pääseekö Tatli mukaan koko ajan paremmin ja paremmin matsiin vai onko Abril edelleen edellä? No kyllä Abril on vähän edellä, että tuossa oli toi osuma ehkä ratkaista ne erää. Ei tuossa paljon tapahdu mitään, että Abril tuolla vasemmalla vähän osuu ja nyt osuu yhden hyvän takimaisen tossa. Ei mitään muuta. Mikä on tavallaan tällä hetkellä se asia, millä Tatli voisi vielä paremmin päästä mukaan? No pitäisi päästä ehkä siihen etäisyyteen. Tuossa huomaa, että Abril ei halua yhtään Tatli tuohon liian lähelle. Että se pitää tulla vasemmalla kädellä koko ajan tarpeeksi pitkällä, kun Ediksellä on ehkä paremmat reaktiot ja parempi kumminkin ehkä tuo käsinopeus, vaikka Abril onkin yllättävän nopea. Et ehkä pitäisi päästä vähän lähemmäksi iskemään, että tuolta pitkältä niin Abril lyö vastaan ja osaa ottaa taaksepäin, niin muutama 2-3 askelta taaksepäin, kun Tatli hyökkää. Erä numero 4 lähtee liikkeelle. Richard Abril, Kuuba, Edis Tatli. Suomi siinä, Tatli hyvä vasemman jälkeen. Vielä vasen koukku siihen perään. Abril koittaa liikkua alta pois, mutta koko ajan Abril imuttaa ja on kyllä tosi hankala. Jää ajoittain tuohon tilanteeseen ja nyt lähtee sitten Tatli on vähän painivaa. Mitä tekee Steve Smoker? Nyt on Tatlin pää Abrilin kainalossa, eli nyt tähän ei saa lähteä mukaan missään nimessä, ei saa alkaa käymään kuumana. Joo, ei missään nimessä, että pitää vaan pää kylmänä ja tehdä sitä mikä parhaaksi osaa. Mutta kyllähän tässä väkisikin tunteet kuumenee. Kyllä Abrilin kaikesta näkee, että se osaa olla rentona, että se tässä on ero, että se vaan on jotenkin, se tietää mitä se tekee ja vaikea osua siihen, että se pitää itsensä koskemattomana. 250 kertaa amatöörinä kaveri on tuolla ollut Kuubassa sisäoppilaitoksessa nyrkkeilyoppinsa hankkimassa ja sitten ammattilaisura Floridassa. Ja Abrililla on edelleen läheiset suhteet Kuubaan. Hänellä on lupa reissata ja siellä on myös hänellä sikafarmi, jossa muutama sata sikaa odottaa sitten, kun mies aikanaan eläkkeelle nyrkkeilyhommista jää, jos Kuubaan haluaa palata. Ja toivotaan nyt, että Edis Tatli törppää miehen tonne eläkkeelle. Tuossa lähdettiin lyömään koukkuja puolia ja toisia. Jotenkin tuntuu, että kyllä noilla koukuilla niin Tatli pärjää kyllä ihan hyvin. Nyt vetää molemmat vasemman suoraan niin Abril kuin Tatli ja nyt Tatli tuosta läheltä oikein. Nyt tuossa on Edis pari hyvää ja kovaa, eli alkaako Edis löytää nyt oikeita etäisyyttä? Joo, kyllä Edis tuntuu, että siinä lähellä menee vähän paremmin Ediksellä, että se ei ylety tuolta kauempaa, kun Abril on pitkät kädet ja hyvä silmä, niin just tuohon lähelle vaan rikkomaan, niin se voi olla, että se olisi niinku saisi sillä horjutettua Abrilin olemusta. Ja toi oli kanssa jännä silloin, kun kuubalainen kävi ensimmäistä kertaa täällä ja katsoi hän herran painoja, niin varmaan oli pitkän matkaa päälle 70 kiloa hänellä painot. Että hänellä on ollut kyllä tosi kovat vedot ja tämän viimeisen viikon, kun on täällä Suomessa ollut, niin on kovasti vielä harjoitellut lenkkeily. Ja se yleensä kielii siitä, että painojen kanssa on ollut ongelmia. Ja toivotaan nyt, että Tatli sitten jaksaa prässätä ja pitää vaan kovaa vauhtia yllä, koska silloinhan mestari voi tuossa loppuerissä olla aika kypsä, jos nuo painonvedot on ollut kovat. Hänellä on kuitenkin 1,5 vuoden ottelukausi, kun edellisen kerran mies on ollut näissä reilu 61,2 kilon painoissa. Ja kun ajatellaan, että herralla pituutta 175, niin kyllä se aikamoista vetämistä on. Ja se voi tosiaan siellä loppuerissä tuntuu, jos kovat painonvedot on, niin se voi äkkiä alkaa tuntua. Että
tuossa näyttää nyt, että Ediks ainakin voima riittäisi tuossa lähellä, että Ediksellä olisi parempi päästä vaan lähelle ja siinä rikkoo vaan toi Aprilin nyrkkeily. Syvä henkeä. Ja nyt oli ihan selkeästi etäisyys, niin Edis oli lähempänä. Kuunnellaan Pekkaa välillä. Kuuntele. Nyt rupeat tekee vaan sillä tupla vasemmalla. Harhauta tupla vasen oikein. Se uppoo aina sinne, se pudottaa sinne alas. Sä huomasit sen. Sä osaat kahdella vasemmalla sinne. Jalalla vaan harhautat. Tiukka nippu koko ajan, et laske yhtään. Se oikee tulee ihan suoraan, et kauho. Vähän alemmas. Lyöt vaan tuohon kaulaan sitä, eiks niin? Pokkana nyt vaan. Leuka alhaalla, kädet ylhäällä. Se on väsynyt. Se on väsynyt. Lähellä, et anna sen lyödä. Ja siellä tuli Pekalta ohjeistusta, eli kaveri väsyy ja Pekka luo uskoa tähän ja vasemmalla suoralla sitä etäisyyttä taas lähdetään hakemaan ja vähän hämätä. Joo, jollain se on lähtettävä ja varsinkin tuolla Ediksellä kun on nopea toi etukäsi, niin sillä saisi peitettyä hyvin ja sitten sen takimaisen sinne ja vähän tosiaan tähdätä sinne rintaan tai kaulaan, ettei se mene yli. 5. erä liikkeellä, maailmanmestaruuskamppailu Helsingissä. No, sanotaan nyt tänä kerran, että jälleen kerran, vaikka siitä edellisestä on se järisyttävä aika. Toivon mukaan tällä kertaa maailmanmestaruus myös jää meille koti-Suomeen. Hyvä Edis, siinä oli hieno Edis Tatlin tupla vasen yhdistelmä. Se pamahtaa sinne, mutta samalla tietysti etäisyys tulee tosi lähelle. Ja Tatli muuten tulee Jussi Koivola paremmin mukaan tähän matsiin. Joo, kyllä se pikkuhiljaa löytyy se etäisyys ja ehkä vähän rentoutuu toi. Ehkä Edis saanut josta varmemman olon tuohon tekemiseen. Ja April pyrkii lyömään vastaan joka kerta kun Tatli lähtee hyökkäämään. Nyt Tatli näyttää, että täältä tulee kova oikea, ei lähde kuitenkaan sillä iskemään. Minuutti 50 jäljellä ottelu 5. erää. Aprilin vasen suora. Sen jälkeen Tatli hyökkää. April väistää, vetää niskaa ja Edis vähän niin kuin kuittaa ton ja vetää myös niskaa. Steve Smoker, ottelun kehätuomari, tulee tuohon väliin. Edis Tatlia täällä kannustetaan. April vetää vasenta. Edis Tatli keskikehä on hallussa. Koko ajan tarkkana ollaan. Nyt April pudottaa tuota etumaista kättä. Hämääkö hän vasenta suoraan tonne alas, vai lähteekö lyömään kohokoukkua? Ei käytännössä tee mitään ja nyt tulee hänen hyökkäyksensä sieltä pitkältä vasen suora. Ja sen jälkeen askeleella lyöty vasen suora. Ja se, että April on, Jussi, näin pitkä, niin sitten vielä kun hän lyö tuota etumaista ja taimaista, niin tulee vielä jaloilla reilusti eteenpäin. Se lähtee kyllä tosi kaukaa toisen iskun. Joo, ja sen siitä tekeekin hankalaan. Et sillä saa sitä nopeuttakin aika paljon anteeksi. Ja vikkelästi menee April aina alta pois. Nyt Tatli hyökkää tupla vasemmalla. Vasenta suoraan, Edis tarjoilee. Nyt Ropan pitää elää puolelta toiselle. Aprililta tulee oikea, sieltä tulee toinen oikea. Kovia on tällä hetkellä pommit, mitä kuupalainen vetää, mutta Edis Tatli kestää Steve Smoker väliin. 25 sekuntia, 5. erää. Yleisö kannustaa Edis Tatlia. Tämän miehen takana Suomen kanssa seisoo sieltä. Kuupalainen hyökkää, vetää vasemmalla alakertaa, sen jälkeen vasen ylös. Tatli vastaa vasemmalla suoralla. Tiukkaa on, kumpikaan ei taivu, ei yhtään. Nyt hyökkää Tatli, 3 lyönnin kombinaatio ja tästä yleisö intoutuu. Jälleen ollaan tässä erän loppuhetkillä ja Tatli yrittää kovilla. Kongi kumahtaa. Rickard April virnuilee. No, Amini joko alkaa olla Tatlin eriä. Tuossa oli Tatlin hyvä lopetus, mutta siinä oli pari osumaa Aprililta. Toi vähän ennen Tatlin rykemään, mutta mä laittaisin sitä ihan tasa, että tosi vaikea, tosi tasaisia eriä. Mulla on 2 viimeistä erää laitettu tasa. Edis on päässyt otteluun paremmin ja paremmin sisään, mutta mikä on se seuraava askel, että tapellaan vielä voitosta? No pitäisi lähteä kääntämään noita eri selkeästi himaa, että ne on nyt ollut tosi tasaisia eriä. Et sanotaan, että mestaruus pitäisi voittaa, että pitäisi olla selkeästi parempi, että se ei riitä, että pitää matsia tasaisena. Pitäisi vaan vähän aggressiivisemmin vielä lähteä jatkaa. Tuossa huomaa, että ainakaan vielä April ei lyö niin hirveästi vastaan. Tässäkin 3 lyönnin hyökkäys ei tullut vastalyöntiin, vaan April puolusti huonossa tasapainossa. Siitä vaan sitten hyökkää jatkaa, toinen hyökkäys vielä perään. Päästellään vähän lähemmäksi.
joko yläkropan liikkeellä tai hyvällä jabilla päästä vähän lähemmäksi iskemään. Nyt se on liian paljon tuossa Ebrilin mukavuusalueella liian pitkällä. Oho, siellähän menee Abrililla erätauko pitkäksi. Voisiko tää olla joko niitä merkkejä, että siellä ei kuultu tai kuunneltu tuota komentoa, vai onko tää sit sitä peliä, millä varastetaan vähän enemmän huiliaikaa, että alkaa kuntopohja tehdä tehtäviä. No se nähdään tässä jatkossa. Tatli Mies on maailmanmestari, että se näkyy tässä, että mun mielestä Tatli ei missään nimessä ottele huonosti eikä niinku alita itteensä, että on niinku ihan uskomatonta, että kuinka hyvin Tatli kuitenkin ottaa, että nyt ollaan oikeasti MM-kamppailussa, että ei ole mikä tahansa ottelu, että vaikeetahan tästä on lähteä voittaa, että pitäisi jotain vähän radikaalia saada nyt aikaiseksi. Kyllä, ja siinä tuli taas Abrililta hyvä vasen-oikea yhdistelmä. Nyt Tatli vetää oikealla ja sieltä kaukaa vasen ensiksi oikea perään. Hienosti Abril liikkuu pari senttiä alta poistaa, sitten nostaa tuota etumaista hartiaa vähän ylös. Ei ota oikein kovia osumia vastaan, mikä tietysti tärkeintä, hänellä on tuo leuka koko ajan piilossa. Et vähän välillä tonne ylös tulee, mutta ei ole semmoisia tehoja. Toisaalta Savonlinnan illassahan me nähtiin, kun Edis veti sen kohokoukun, kaveri melkein veti kuperkeikan ympäri, että olisiko siinä sitten paikka jujuttaa jossain vaiheessa sille oikealle kohokoukulle sinne käsien väliin. Hyvää pommia. No niin, yleisö vähän vislaa. Välillä kolahtaa päät yhteen ja katsotaan nyt, miten tilanne jatkuu. Tatli hyökkää, vasen koukku menee Tatlilta ohi. 3 minuuttia jäljellä ottelun 10. erää ja se on selvää, että kiire tässä tulee ja riskejä on otettava tällä nyrkkeilyllä. Mitä nyt on 10 erää nähty, niin kyllä Abril on tätä viemässä itse. Kyllä tuossa on jotenkin semmoinen helppous. Hän niinku, jotenkin se näyttää helpolta, että hän näkee tilanteet hyvin ja pystyy ottaa taakseen. Ja Edis ei pääse niin puhtaasti lyömään sitä. Ja jälleen kongin jälkeen Abril lyö, mutta hänkin näyttää, että no eihän se ollut kova, että hän pysäyttää. Mennään kuuntelemaan Ediksen kulmaan, mikä on Pekan ohje. No, kuuntele. Nyt yksi juttu. Sun jalat ei toimi. Sun pitää mennä sinne nopeammalla jalalla niin kuin lähelle sinne ilman lyöntejä. Ilman lyöntejä siihen ei kiinni. Sä ryntäät liian kaukaa. Hei, pikku jalalla lähelle sinne lyhyet iskut siihen. Harhautat, seuraat ja pa. Eiks niin? Älä pedaa sen peliä, älä anna sille aloitetta. Nyt sä teet se sun pitää vaihtaa nyt intensiteetti. Meillä on 2 erää, sä pystyt tekemään vielä sen. Eiks niin? Joo. Noniin, nyt lähdetään tekemään, sit toteuttaa. Harhautetaan lähelle, lyhyet skodet, ei kauhota. Ja lähellä pois klintsaukset. Eiks niin? Töitä nyt. Sieltä tuli ohjeistusta Pekka Mäeltä, että nyt ei mennä lyömällä sinne lähelle, vaan nyt liikkeellä. Ja sitten kun päästään siihen etäisyydelle, siitä lyhyet lyönnit ja niillä koitetaan nyt kääntää tätä ottelua ja siihen uskotaan edelleen, että 2 erää, mikä tätä kamppailua on jäljellä, niin se riittää. Eli 2 erää on aikaa. Mutta nyt periaatteessa ei saa kauhoa niitä voimalöintiä tuolta kaukaa, vaan nyt pitää liikkeellä mennä lähelle ja sitten siinä lyödä. Abril vetää kuitenkin hyvän osuman. Tatli lyö oikealla, se menee tuonne niskan puolelle. Ja kyllähän tässä on nyt Tatlillakin semmonen meininki, että nyt taistellaan loppuun saakka. Siitä läheltä Tatlilta lyö, niin Abril näyttää, että se menee niskan puolelle. Nyt näitä ei lasketa, Steve Smoker kehätuomari katselee ja aina noissa sidonta